Ti wote wa FC Vito wametaka ya kufunga moja. Lazima hatusahau. Hatusahau ya defense pia. Sawa. Lakini hakuna wasiwasi. Hakuna wasiwasi. Tumeshinda 8-1. Iko sawa tu. Tunaendelea vizuri. Behind me, Ari Koivu is giving a round of applause. Takanani Ari Koivu kannustaa FC Viton 11-vuotiaita poikia. Sao, lakini uusi sahoja defensi. Dio. Kila pahali ja kila mchezaji ni muhimu sana. Kama defensi, kama midfieldi, kama forwardi. FC Vito on Liike ry:n ohjelma, joka tähtää joukkueen tyttöjen ja poikien elintason parantamiseen. In our previous show, we talked about Liike. Viime ohjelmassa puhuimme suomalaisesta Liike- eli liikunta- ja kehityskansalaisjärjestöstä, joka perustettiin vuonna 2001. Järjestöllä on toimintaa myös Tansaniassa, jossa se houkuttelee lapsia ja nuoria kouluun urheilun avulla. Yksi keino on FC Vito, jalkapallojoukkue. Tänään FC Vito on Suomessa osallistumassa vuosittaiseen juniorijalkapalloturnaukseen, Helsinki Cupiin. Sen puitteissa mekin saimme mahdollisuuden ottaa selvää hankkeesta sekä jutella sen työntekijöiden ja siihen osallistuneiden lasten ja nuorten kanssa. Minä olen Thierry Francis Mbabane. My name is Thierry Francis Mbabane. FC Vito-hanke keskittyy koulutukseen. Joukkueen jäseniä tuetaan kattamalla heidän koulumaksunsa ja muut koulutukseen liittyvät kustannukset. Ari Koivu oli mukana käynnistämässä hanketta. No, hankeidea lähti liikkeelle vuonna 2000, kun minulle soitettiin Suomen suurlähetystöstä. Pekka Hukka, joka on nykyisin suurlähettiläs, mutta toimi tuolloin sihteerinä, soitti ja kysyi, haluaisinko koota joukkueen nuorista tansanialaisista jalkapalloilijoista ja valmentaa sen Helsinki Cupiin. Vuonna 2000 koottiin siis ensimmäinen joukkue, joka sai heti pronssia. Se oli tosi hyvä joukkue, jossa oli todella taitavia pelaajia. He olivat 11-vuotiaita ja kotoisin Mtswarasta. Siitä lähtien lähes joka vuosi poikien tai tyttöjen joukkue on osallistunut tähän turnaukseen. Kun hanketta evaluoitiin vuonna 2010, pantiin merkille, että turnauksella oli suuri merkitys. Tänne tuleminen muutti joukkueen poikien ja tyttöjen elämän. He halusivat opiskella lisää, koska näkivät, millaista elämä on ulkomailla. He halusivat parantaa omaa elämänlaatuaan ja ympäröivän yhteisön elämää Tansaniassa. Vanhemmilla ei kuitenkaan ollut varaa lastensa koulumaksujen maksamiseen, joten vuodesta 2012 lähtien olemme etsineet heille kummeja Suomesta. Kummit maksavat joka kuukausi pienen summan, jolla katetaan koulunkäynnin kustannukset. Koulumaksut, koulupuvut, kirjat, joitain urheiluvälineitä, joitakin opetukseen liittyviä maksuja ja muita vaadittavia maksuja. Tämä on saanut aikaan merkittävän muutoksen. Vanhemmat voivat nyt käyttää johonkin muuhun ne rahat, jotka ennen käytettiin koulutukseen. He voivat sijoittaa ne vaikkapa lisätulojen hankkimiseen perheelle, tai panna jonkun lapsen sisaruksesta yläkouluun tai jopa collegeen. Ja FC Vito on menestynyt hyvin. Se on pärjännyt loistavasti ihan alusta asti. Viime vuonna tyttöjen joukkue otti pronssimitalin. Pääasia joukkueen lapsille on kuitenkin koulunkäynti. Heidän pitää tulla kouluun joka päivä ja yrittää opiskella mahdollisimman ahkerasti. Silloin he voivat saada kummit, päästä mukaan joukkueeseen ja matkustaa Suomeen. Koulutus ja jalkapallo kulkevat kuitenkin käsi kädessä. Tytöille hanke on merkinnyt erityisen paljon, sillä jalkapallo on edelleen Etelä-Tansaniassa melko miehinen urheilulaji, eivätkä tytöt välttämättä edes saa pelata. Tämä on jo 17. kerta, kun joukkueemme tulee Suomeen pelaamaan. Tähän astisissa kahdessa ottelussa maalisuhde on ollut 18-1, mutta kyse ei ole voitosta, vaan pääasia on Chesa Halali, reilu peli. Ja kun pojat palaavat kotimaahansa Tansaniaan ja kotikylänsä Mtamaan, odotamme, että he menestyvät erittäin hyvin koulussa ja myös urheilevat ahkerasti, sillä urheilu vilkastuttaa aivotoimintaa.
Monet tutkimukset Euroopassa ja muuallakin osoittavat, että ne, jotka urheilevat aktiivisesti, saavat myös koulussa parempia tuloksia. I went around and talked to the boys. Kävin jututtamassa poikia. When your captain? Captain number 2. Kwa jina naitwa Jabri Ibrahimu Hashim Cheu. Miaka? Miaka 11. Furahia game ya siku ile. Jabir Ibrahim. Jabil Ibrahim on joukkueen varakapteeni. Hän pitää Suomesta, koska täällä ympäristö on puhdas. Hän pitää luonnosta. Ja hänen suosikkipelaajansa on Saido Mane. Umependa nini hapa? Nimependa tu mazingira ya huku sio mabaya. Yanavutia. Okay. Naitwa Kasim Shabani. Natokea Mtama, Lindi, Tanzania. Kasim Shabani. Kasim Shabani haaveilee ammattijalkapalloilijan urasta. Hän haluaa pelata yhdessä Tansanian isoimmista seuroista, Young Africansissa, tai tulla Eurooppaan pelaamaan Real Madridissa. Lakini hapo bonna timu ya kubwa ambayo ndo napenda baadaye kama nikipata uwezo nikachezea katika hiyo timu. Ambayo timu hiyo inaitwa Yanga. Yanga Africa. Na kama kwa huko. Kwa yeye kwa mfano kwenye klabu za kama za Real Barcelona, mimi napenda nikachezea timu ya Real. Montako joukkuetta Suomeen saapui tänä vuonna? Meiltä tulee vain yksi joukkue vuodessa. Mutta täällä 11-vuotiaiden poikien sarjassa pelaa noin 160 joukkuetta. Valtaosa on Suomesta, mutta myös 6-7 muuta maata taisi osallistua. Muun muassa Ruotsi ja Turkki. 11-vuotiaiden poikien sarja on kaikkein suosituin. Joka tapauksessa Tansaniasta osallistuu tänä vuonna vain yksi joukkue. Naiset eivät tänä vuonna päässeet mukaan. Tytöt, tänne tulee joka toinen vuosi tyttöjoukkue ja joka toinen vuosi poikajoukkue. Joukkueen tuominen tänne on aika kallista, mutta meillä on hyviä sponsoreita. Esimerkiksi Stadium rahoittaa kaikki varusteet ja muutama yritys kuten Wärtsilä ja Leiras, Amer Sports ja tansanialaisyhtiö Abasi Exports kattaa osan lentolipuista. Sponsoreilta siis kerätään 7 000–8 000 euroa, ja koko budjettimme on noin 15 000 euroa. Helsinki Cup tarjoaa ilmaisen ruoan ja majoituksen. Myös mainio kumppanijärjestömme Euran pallo järjestää joka vuosi 4 tai 5 päivän jalkapalloleirin pojille ja tytöille. Ja leirillä opimme paljon lisää jalkapallosta, ystävyydestä ja Suomen kulttuurista, ruuasta, uimisesta ja ympäristöstä ja niin edelleen. Se on ollut tosi hieno kokemus, joka toivottavasti jatkuu myös ensi vuonna. And hopefully this will continue next year too. So when they come like now. Kuinka pitkään joukkue siis viettää Suomessa? Vajaat pari viikkoa. He saapuivat keskiviikkona, niin tänään on tiistai. Joten nyt he ovat olleet täällä 6 päivää ja he lähtevät sunnuntaina. And they're leaving on Sunday. So heille siis järjestetään täällä muitakin aktiviteetteja, kuten jo mainitsitkin. Kyllä, ilman muuta. Katsotaan, kuinka hyvin kaiken saa sovitettua aikatauluun, sillä jos pelaamme todella hyvin, otteluitakin on tosi monta. Haluaisimme kuitenkin käydä myös Eurassa sillä jalkapalloleirillä. Ja lisäksi olemme luistelleet jäähallissa, pelanneet lumisotaa ja uineet. Ja täällä Helsingissä käymme myös katsomassa kaupunkia. Järjestämme aikaa, jotta pääsisimme katsomaan eläimiä Korkeasaaren eläintarhaan ja kirpputorille ja joihinkin kauppoihin. Osallistuimme jo Helsinki Cupin avajaisiin ja toivottavasti ehdimme käydä myös Superparkissa, joka on eräänlainen nuorten aktiviteettikeskus Vantaalla tai Espoossa. Olemme saaneet sinne liput. Yritämme kuitenkin järjestää pojille myös paljon aikaa tutustua toisiinsa ja ystävystyä muiden jalkapalloilijoiden kanssa, koska täällä ollaan kuin yhtä suurta perhettä. Yövymme Etelä-Haagan koululla, jossa on paljon muitakin joukkueita. Ja pojat voivat saada ystäviä ja pelata jalkapalloa ja nauttia vieraanvaraisuudesta ja muiden pelaajien ystävyydestä. And as they stay in the Etelä-Haaga school, so there are also many other teams staying there. They can make friends and play football and
and enjoy the hospitality and friendship of the other players too. My name is Ramson Lucas. Minä olen Lucas Ramson. Olen koko toisen Lindistä, Tansaniasta, ja olen FC Viton joukkueen johtaja. How long have you been with the... Kauanko olet ollut mukana? It's a year now. Nyt vuoden. Aloimme muodostaa joukkuetta noin vuosia 3 kuukautta sitten, mutta joukkueen valmentaminen tähän turnaukseen vie vuoden. So what do you think about... Mitä sinä tuumit siitä, että joukkue käy tällaisissa turnauksissa ja pelaa muiden joukkueiden kanssa täällä Helsingissä? I think it's a very good idea. Minusta se on oikein hyvä ajatus, todella hyvä ajatus ja tosi hieno mahdollisuus etenkin pojille. Sillä matkustaessaan ulkomaille he saavat tilaisuuden oppia kaikenlaista muista maista, pelaajakavereista, uusista taktiikoista ja tietenkin pojille tekee hyvää laajentaa elämänpiiriään. Sillä kuten tiedät, monet, useimmat pojista tulevat hyvin syrjäisiltä alueilta, joten kun he matkustavat tänne, se ei ole vain kilpailua, vaan myös oppimista. So for the boys traveling here, to me it's not only for the competition, but also to learn. And You've been with the team. Olet ollut joukkueessa mukana vuoden. Mikä on pitkän tähtäimen tavoitteenne? Mietitään vaikka 5 vuoden päähän. Mitä suunnitelmia sinulla on joukkueen varalle? Haluamme ensinnäkin, että pojat pääsevät eteenpäin, etenkin opiskeluissa. Haluamme varmistaa, että kaikki pysyvät koulussa ja menestyvät siellä entistäkin paremmin, mutta jatkavat myös urheilua. Se on pitkän tähtäimen päämäärämme näiden poikien varalle. Miten yhteistyönne Liiken kanssa on toistaiseksi sujunut? Minusta Liikestä on ollut apua. Se on auttanut tansanialaisia. FC Vito-hankkeen käynnistämisen jälkeen monet pojat ovat kehittyneet. Heidän elämänsä on muuttunut. Jotkut ovat jopa valmistuneet liikunnan opettajiksi ja jotkut ovat edenneet jopa jalkapallon maajoukkueeseen. Meillä on nyt pari maajoukkuetta, tai siis monta maajoukkuetta nuorille pojille. Meillä on jo pari juniorijoukkuetta. Niin, meillä on jo juniorijoukkueita. 4 joukkuetta, jos muistan oikein, kyllä. Mihin sinun mielestäsi kaivattaisiin eniten tukea? Koulutukseen, poikien koulutukseen. Kuten tiedätte, vain koulutuksen avulla voi menestyä. Vaikka pojat pelaisivat, siitä ei ole heille apua ilman kunnon koulutusta. Jos kysyt tuen tarpeesta, vastaus on siis koulutus. Poikia pitäisi tukea sekä opiskeluissa että pelaamisessa. Niin. Jos katsot ympärillesi omassa maassasi, kaupungissasi, mikä koulutusjärjestelmässänne sinun mielestäsi kaipaa parannusta? Minusta parannusta kaipaisi ympäristö. Koulujärjestelmä, esimerkiksi se, että suurin osa lapsista ei saa koulusta ainuttakaan ateriaa. Ei aamiaista, ei lounasta, ei päivällistä. Se ei voi olla vaikuttamatta lasten suoritukseen, koska jotkut saavat vain 1 aterian päivässä kotona, mikä ei voi olla vaikuttamatta heidän koulusuoritukseensa. Muista tukimuodoista voin siis sanoa, että jos lapsia voitaisiin tukea tarjoamalla heille kouluateriat, se auttaisi heitä parantamaan suoritustaan. That will help them to improve their performances. Kuinka kauan he ovat koulussa? Peruskoulutus kestää 7 vuotta. Kuinka kauan koulupäivä kestää? Siis tunteina, 9 tuntia. 9 tuntia. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Onko teillä minkäänlaista hanketta tai ylipäätään mielenkiintoa myös eliittiurheilun tukemiseen? Kilpaurheilijoiden valmentamiseen. Kysymys tulee aina esiin, kun näemme FC Viton kohtaamat haasteet. Näemme FC Viton pojat ja tytöt,
silloin aina mietimme, miksei meillä voisi olla urheiluakatemiaa. Olen Afrikassa nähnyt monien urheiluakatemioiden tulevan ja menevän. Kyse on aina rahasta, rahasta ja vielä kerran rahasta. Aina jos on rahaa, ne toimivat, ja ellei ole, homma ei toimi yhtä hyvin. Mitä etenkin FC Viton poikiin ja tyttöihin tulee? Jo 2 vuotta sitten aloitimme neuvottelut ison tansanialaisen Symbion energiayhtiön kanssa siitä, että perustaisimme urheiluakatemian, jonne otettaisiin melko köyhiä oppilaita, jotka kuitenkin ovat hyviä urheilijoita, toisen asteen urheiluoppilaitokseen. He olisivat lähinnä jalkapalloilijoita ja sisään pääsisi 10 poikaa ja 10 tyttöä vuosittain. Joka vuosi myös 5 vammaista. Meillä oli jo tontti Songeassa Tansaniassa, mutta tällä hetkellä rahoitus puuttuu. Yhtiöllä on ongelmia tansanialaisen sähköyhtiö Taneskon kanssa, jolla oli isot velat Symbionille. Jos se olisi maksanut, olisi saatu rahaa akatemiaankin. Mutta joo, mielessä se on aina ollut. Koska olemme hyväntekeväisyysjärjestö, yritämme auttaa mahdollisimman monia. Emmekä siis ole perustaneet minkäänlaista urheiluakatemiaa. Mutta tulevaisuus näyttää, tapahtuuko niin vielä. Toivottavasti. Aina kun tekee yhteistyötä hallituksen järjestöjen kanssa, ei ikävä kyllä voi luottaa siihen, että hanke jatkuu ja on kestävä. Paikallinen kansalaisjärjestö, kuten meillä Sports Development Aid, on paljon luotettavampi, koska järjestö voi itse huolehtia omasta varainkeruustaan. Jokainen ministeri ja hallituksen vastuuhenkilö puolestaan haluaa jättää oman perintönsä Tansanian koulutukseen. Mutta kenenkään perintö ei ole kestänyt pitkään. Ja liikunta- ja terveyskoulutuksen kestävyys. Sellaista koulutusta on yritetty ajaa 10 viime vuotta, mutta melko lailla turhaan. Sanoisin kuitenkin, että parhaat tulokset, etenkin Mtwarassa, näkyvät siinä, että koulumenestys nousi 10% 73%. Siis 70 tytöstä ja pojasta läpäisi loppukokeen. Samanlaista kasvua tapahtui myös Windissä ja Singidassa, mutta paljon alhaisemmalla tasolla. Sanoisin, että liiken ja Sport Development Aidin perintö on myös opettajien, oppilaiden arvostamisen, terveyskasvatuksen ja liikunnan tärkeyden ymmärtäminen. Oppilaiden koulumenestys on parantunut, mutta tarvitaan jatkuvuutta. Jatkuvuutta. Aina kun lopetamme jonkin hankkeen ja tarkistamme sitten tilanteen 3-4 vuoden kuluttua, hanke kyllä toimii edelleen, mutta jos sitä ei tue hallitus tai kansalaisjärjestö, se hiipuu hitaasti, koska hallituksen politiikka muuttuu lähes 4 vuoden välein, eikä ikinä tiedä, mikä seuraavaksi on kärjessä sen asialistalla, kuten nyt esiopetus. Kiinnitetään erityistä huomiota esiopetukseen, johon liittyvät kysymykset ovat nyt tärkeämpiä kuin mikään muu. Meillä esimerkiksi oli muutamia opettajakorkeakouluja, joissa liikunta oli yksi oppiaineista. Mutta nyt niissä koulutetaan esikouluopettajia, eikä urheilua opeteta enää lainkaan. Tavallaan siis menetimme kaikki investointimme. Tulosta on siis tullut. Monet pojat ja tytöt menestyvät koulussa huomattavasti entistä paremmin. Ja FC Vito-ohjelmamme, jonka puitteissa nuoret pojat ja tytöt pelaavat jalkapalloa ja käyvät koulua. Kun he saavat suomalaiset kummit, jotka tukevat heidän koulutustaan, sillä rahalla lähes kaikki ovat päässeet yläkouluun. Mikä on merkittävää, koska aiemmin, nyt useammat nuoret pääsevät yläkouluun, mutta aiemmin sinne pääsivät hyvin harvat. Ehkä 30%. 30-40% tytöistä ja 50-60% pojista. Nyt yläkoulu on Tansaniassa pakollinen, joten kaikkien pitäisi päästä sinne. Toivotaan siis, että monet oppilaat pääsevät ilman muuta, mutta myös koulumenestys on tärkeää. Toivon siis, että tämä FC Vito-ohjelma auttaa myös pojat ja tytöt, jopa yliopistoon asti.
auttaa heitä saamaan hyviä arvosanoja ja hyvän koulutuksen. Good grades and good education. My name is Geoffrey Mwano. Nimeni on Geoffrey Mwano ja olen kotoisin Tansaniasta. Olen työskennellyt Sports Development Aidissä, joka on suomalaisen liike ry:n kumppanijärjestö. Olen työskennellyt Sports Development Aidissä 5 vuotta, vuodesta 2001 vuoteen 2005. Would you tell if you look at On meneillään monia erilaisia kehityshankkeita, etenkin Suomen hallituksen tuella. Mitä ajattelet erilaisista kehitysohjelmista ja kaikesta muusta, avusta, tuesta, etenkin Tansaniassa? Sanoisin, että sen jälkeen kun Tansania itsenäistyi vuonna 1961, olemme saaneet yhteistyökumppaneita. Täällä on pitkään tehty kehitysyhteistyötä. Se on jatkunut jo hyvän aikaa. Ja olen nähnyt, että työn eurooppalaiset osapuolet todella haluavat auttaa ja haluavat meidän kehittyvän tietyillä alueilla. Minusta kehityksen pitäisi kuitenkin tulla sisältäpäin, ei suinkaan ulkopuolelta. Kyllä, ihmiset voivat tulla auttamaan meitä, mutta kun he lähtevät, jos emme ota heidän tuomaansa kehitystä omaksemme, sillä ei päästä lähellekään sitä tasoa, jolle haluaisimme päästä. Olen siis tehnyt yhteistyötä suomalaisjärjestöjen kanssa Tansanian auttamiseksi, ja olen nähnyt, että aina kun menemme, joka kerta kun palaamme, näemme, että kukaan ei ole piitannut asiasta eikä tehnyt mitään sen eteen. Se on tuntunut vähän lannistavalta hankkeiden seurannassa. On ollut hieman lannistavaa huomata, että vaikka ulkopuoliset auttavat meitä, me itse emme sisältäpäin näe, emme tajua näiden asioiden tärkeyttä. Mikä ongelma siis tarkemmin sanottuna on? Minusta ongelma on, se on, en tiedä tuleeko tämä ihmisiltä itseltään, se, että he eivät näe työn tarvetta. Minusta ongelma on, että ihmisten pitäisi herätä, ottaa omakseen se, mitä saamme, kehitys. Heidän pitäisi omia se. Meidän ei pitäisi odottaa, että joku tekee asiat meidän puolestamme, etenkin johtaja tai muu vastaava henkilö, vaan meidän pitäisi ottaa asiat itse haltuun. Jos voisimme löytää lahjoittajan, joka haluaisi auttaa, meidän pitäisi itse ottaa asia omaksemme. Kehityksen pitää olla meidän, ei kenenkään muun. Pitää ajatella, että tämä on meidän lastemme. Se on tulevia sukupolvia varten ja niin edelleen. Mutta vieläkään emme ajattele näin. Ehkä tämä on vanhempien ruohonjuuritason asia. Heidän pitäisi ottaa oma kehityksensä omaksi sydämen asiakseen. Niin, sen pitäisi lähteä ihmisistä, yhteisöstä itsestään, ei johtajista. Johtajat ovat olemassa, ja tietenkin odottaisin johtajien tekevän aloitteen, mutta kun on olemassa yhteisö, kuten tämä Sports Development Aid, kun liike ry rahoittaa urheilua ja kehitystä Tansaniassa, kun sen työntekijät menevät yhteisöön, yhteisön pitäisi ottaa hanke omakseen. Ajatella, että okei, tämä ihminen tuli auttamaan meitä. Mitä meidän siis pitäisi tehdä, että pääsisimme tästä eteenpäin? Tämä on lähtökohta. Ja sitä mahdollisuutta käytetään, jotta tehtäisiin vaikutus vielä useampaan lahjoittajaan ja saataisiin heidät tulemaan tänne. Otetaan hankkeet omaksi. Mitä johtajiin tulee, minusta heidän pitäisi olla niitä, jotka käskevät ihmisiä ottamaan hankkeet omikseen. Heidän pitäisi toimia herättäjinä. En tiedä, kuinka sanoisin tämän, mutta jos itse olisin yhteisön johtaja ja näkisin, että joku tulee auttamaan meitä kehittymään jossakin, minä yrittäisin saada yhteisön vaalimaan ja varjelemaan sitä asiaa, missä apua on saatu, ja varmistamaan, että siitä päästään eteenpäin. Onko hallitus tällaisessa aktiivisesti mukana? Hallitus näyttää unohtavan helposti. Se on ongelma. Kun se huomaa, että tämä alue on kansalaisjärjestön hoidossa,
Se alkaakin pitää sitä vain kansalaisjärjestön vastuualueena. Vaikka sen pitäisi ajatella niin, että kansalaisjärjestö hoitaa tietyn homman, tietyt askeleet, tietyissä rajoissa. Valtion pitäisi täydentää niissä suhteissa, joissa kansalaisjärjestön mahdollisuudet eivät riitä. Ja mitä jatkoon tulee, kun kansalaisjärjestö lähtee, hallituksen pitäisi jatkaa sen työtä. Sillä kaikki, mitä järjestöt tekevät, on itse asiassa sitä työtä, mitä hallituksen pitäisi tehdä. Nyt järjestöt täyttävät olemassa olevia aukkoja. Hallituksen pitäisi siis arvostaa kaikkia kansalaisjärjestöjen tekemää työtä. Mikä on sinun viestisi? Viestini on, että otetaan kansalaisjärjestöjen työ omaksemme. Vaikka se alkaisi nyt, meidän pitäisi jatkaa siitä, mihin järjestöt jäivät. Järjestöt eivät nimittäin ole täällä ikuisesti. Entä jos ne vetäytyvät eikä apua enää tule? Mitä me silloin teemme? Meidän pitäisi herätä nyt. Sen haluan sanoa. Kiitos oikein paljon. Mitä sinä siis ajattelet kaikista näistä mekanismeista, joita on pyöritetty yhdessä, etenkin siitä, mitä Tansanian hallitus on tehnyt? Mitä toivoisit, että niillä saavutettaisiin? Mikä olisi kaikkein tärkeintä? Minusta tansanialaiset olisivat paljon parempia urheilijoita ja myös eläisivät terveempää elämää, jos kouluissa olisi enemmän terveyskasvatusta. Silloin he ymmärtäisivät paremmin oikeutensa, he ymmärtäisivät paremmin terveyttä ja osaisivat ehkäistä sairauksia ja olisivat luultavasti myös paremmassa fyysisessä kunnossa. Jos kouluissa opetettaisiin aktiivisesti liikuntaa, se kuitenkin heijastaisi myös Tansanian tulevaisuuteen kansakuntana. Sama pätee mihin tahansa kehitysmaahan ja Suomeenkin. Kansainvälinen menestys jalkapallossa, yleisurheilussa, rata- ja kenttälajeissa, käsipallossa ja lentopallossa, uinnissa, missä tahansa olisi paljon parempi, ilman muuta, jos kouluissa olisi kaikille pakollisena oppiaineena liikunta, ja Tansania myös kouluttaisi päteviä liikunnan ja terveystiedon opettajia. Joten Tansania on tällä hetkellä jalkapallossa yhtä heikko kuin Suomi Euroopassa, vaikka Tansania juuri voittikin Etelä-Afrikan. Mutta tällä hetkellä Tansanian urheilumenestykselle ei voi tehdä paljonkaan. Jos liikunta kuitenkin olisi oppiaineena ala- ja yläkoulussa, pakollisena oppiaineena, yksi merkittävä seuraus olisi parempi kansainvälinen urheilumenestys. Toisaalta tansanialaiset olisivat myös terveempiä ja paremmassa kunnossa. Ja kun on terveempi ja hyväkuntoisempi, on vähemmän ylipainoa, vähemmän sairauksia, vähemmän sydän- ja verisuonitauteja, vähemmän ei-tarttuvia tauteja, mikä merkitsee myös vähemmän sairauspoissaoloja töistä ja suurempaa tuottavuutta. Ja suurempi tuottavuus puolestaan vaikuttaa myös maan bruttokansantuotteeseen. Kun ihmiset ovat vähemmän poissa töistä, kun he ovat terveempiä ja kun he sairastuvat, he paranevat nopeammin ja palaavat kouluun tai töihin paljon nopeammin. Ja he maksavat veroja. Se vaikuttaa koko maahan. Enemmän veroja, enemmän töitä, enemmän tuottavuutta. Suurempi bruttokansantuote ja varmaankin myös onnellisempia kansalaisia. Kansakunnalla menee siis kaiken kaikkiaan huomattavasti paremmin.